Luku, palausmatka. D'Artagnan oli aivan pyöräpäällä Athoksen hirveästä kertomuksesta, ja monet seikat näyttivät hänestä vielä tuossa puolinaisessa paljastuksessa hämäriltä, ensinkin oli asian kertonut mies, joka oli kokonaan juovuksissa, miehelle, joka oli puolijuovuksissa, vaan kuitenkin, huolimatta siitä sekavuudesta, jonka parin kolmen burkoognepulon höyryt vaikuttavat aivoihin, D'Artagnan. Herättyään seuraavana aamuna muisti selvästi adhoksen jokaisen sanan, aivan kuin ne olisivat piirtyneet hänen mieleensä sitä mukaan, kuin ne olivat pudonneet adhoksen huulilta. Kaikki tuo epätietoisuus oli omiansa herättämään hänessä vaan yhä suurempaa halua päästä asian perille, jonka vuoksi hän lähti ystävänsä luokse lujasti päättäneenä uudistaa eilisen keskustelun, mutta hän tapasi Athoksen kokonaan tyyntyneenä, toisin sanoen, hän oli niin peräti viisas ja varova ettei häneltä saanut enää mitään tietoja urkituksi. Muutoin, kun muskettisoturi oli paiskanut hänelle kättä, ehätti hän ennen häntä ja lausui. Minä olin eilen aika juovuksissa, Dartanian veikkoseni, sen tunsin tänä aamuna kielestäni, joka oli vielä paksuna kuin pölkky, ja valtasuonestani, joka tykytti kovin kiivaasti, lyöntä vetoa, että puhuin kaiketi tuhansia hullutuksia. Ja näin sanoen, silmäsi hän ystäväänsä niin terävästi, että hän joutui hämille. Et ensinkään, vastasi Dartanian, ja jos oikein muistan, et puhunut mitään tavallista kummempaa. Oho, sinä hämmästytät minua. Minä luulin kertoneeni sinulle erään mitä surkeimman historian. Ja hän katsoi nuorta miestä ikään kuin olisi hän tahtonut tirkistää hänen sydämensä pohjaan. Totta tosiaan, sanoi Dartanian, näyttääpä siltä kuin minä olisin ollut enemmän juovuksissa kuin sinä, koska minä en muista mitään. Athos ei tyytynyt vielä siihen, vaan sanoi. Sinä olet kaiketi huomannut, Veikkoseni, että jokaisella on oma päänsä juovuksissa, suruinen tai iloinen, minä olen juovuksissa aina suruinen ja, kun kerta olen humaltunut, saan minä kiikon kertoa kaikkia kauheita juttuja, mitä minun tyhmä imettäjäni on ajanut kallooni. Se on minun paha puoleni, päävikani, sen myönnän, mutta muutoin kyllä olen kelpo juomaveikko. Athos sanoi kaiken tuon niin luonnollisesti, että D'Artagnanin vakuutus alkoi horjua. Oh! Vai niin, no senpä vuoksi todella muistelenkin, sanoi D'Artagnan, koettaen urkkia totuutta, senpä vuoksi muistelenkin kuin unta, että puhuimme jotakin hirtetyistä. Kas niin, siinä sen näet, sanoi Athos kalveten ja koettaen kuitenkin samalla nauraa, olinhan siitä varma, sillä hirtetyt ovat minun painajaiseni. Niin, niin, jatkoi Dartanjan, ja nyt rupean muistamaan yhä lisää, olihan puhetta, kuinka se olikaan, olihan puhetta jostakin naisesta. Kas niin, vastasi Athos muuttuen lyijynkarvaiseksi, se on tuo minun suuri historiani vaaleakiharaisesta naisesta, ja kun minä sitä rupean kertomaan, on sen merkki, että silloin olen uppojuovuksissa. Aivan oikein se se oli, sanoi D'Artagnan, kertomus vaaleakiharaisesta, pulskasta, kauniista, sinisilmäisestä naisesta, joka joutui hirteen niin jonka hirtti hänen puolisonsa, eräs ylhäinen herra sinun tuttaviasi, jatkoi Dartanian tähdäten tarkasti Athosta. No niin, siitä näet, kuinka helposti toisten salaisuuksia ilmaistaan, kun ei tiedetä enää mitä puhutaan, sanoi Athos kohauttaen olkapäitänsä, ikään kuin hän olisi surkutellut itseään. En totta tosiaan juo enää itseäni humalaan, se on teräti huono tapa. Dartanian pysyi vaiti. Sitten Athos muuttaen yhtäkkiä puheenaihetta lausui. — Kesken puheen, suuret kiitokset hevosesta, jonka minulle toit. — Onko se mieleisesi? kysyi D'Artagnan. — Kyllä, mutta ei se ollut mikään kestävä hevonen. — Oho, siinä petyt, minä olen kulkenut sillä kymmenen peninkulmaa vähemmässä kuin puolessa toista tunnissa eikä siitä näkynyt enempää kuin jos se olisi juossut kertaalleen ympäri Seintsulpisen torin. Vai niin, mutta melkeinpä saat minun katumaan. Katumaan? Niin, minä olen sen menettänyt. Kuinka niin? Asia on tämmöinen, tänä aamuna, kun heräsin kello kuusi, nukuit sinä vielä kuin pölkky, ja minä en tiennyt kuinka saisin aikani kulumaan, olin vielä aivan tylsistyksissäni eilisestä hummaamisesta, menin alas suureen saliin ja tapasin siellä toisen noita meidän englantilaisia, joka hieroi hevoskauppaa erään hevoshuijarin kanssa, hänen oma hevosensa oli näet eilen kuollut verikohtaukseen. Minä lähestyin häntä ja kun näin hänen tarjoavan sata pistolea eräästä ruunikosta, sanoin minä hänelle, hiisi vieköön, minulla on myöskin hevonen kaupaksi. Ja sangen kaunispa onkin, sanoi hän, minä näin sen eilen, kun ystävänne palvelija sitä talutteli. Pidättekö sitä sadan pistolen arvoisena? Kyllä, ja tahdotteko antaa sen minulle siitä hinnasta? En, mutta minä pelaan siitä kanssamme. Pelaatteko siitä? Pelaan. Millä? Kuutioilla. Sanottu kuin tehty, ja minä menetin hevosen. Mutta huomaa, jatkoi Athos, minä voitin takaisin loinen. D'Artagnan näytti Sangen tyytymättömältä. Pahoittaako se mieltäsi? kysyi Athos. Kylläpä pahoittaa, se täytyy minun tunnustaa, vastasi D'Artagnan, tuo hevonen olisi ollut sodassa meillä hyvänä tuntomerkkinä, se oli lahja, muisto. Athos, pahasti teit. "Oh veikkoseni, asetuppas minun sialleni", sanoi muskettisoturi, "minulla oli ensinkin niin vietävän ikävä ja sitten toiseksi, minä en totta puhuen, ensinkään pidä englantilaisista hevosista. Ja sitten vielä, jos tuntemisesta on kysymys, niin siihen hän satulakin jo riittää, se pistää kyllä huomioon. Mitä hevoseen tulee, me kyllä keksimme jotakin syytä sen katoamiseen." Saakeli vieköön Hevonenhan on kuolevainen, ajattelepas jos minun olisi lapautunut tai saanut räkätaudin. Dartanian oli vielä nyreissään. Mieltäni pahoittaa jatkoi Athos, että sinä näytät pitävän niin paljon noista eläimistä, sillä minun kertomukseni ei ole vielä lopussa. Mitä sinä sitten vielä olet tehnyt? Menetettyäni hevoseni, yhdeksälläkymmentä vastaan, kaunis heitto, pisti päähäni pelata sinun hevosestasi. Vai niin, mutta toivoakseni pysähdyit sinä vaan tuohon päähänpistoon. En ensinkään, vaan panin aikomukseni heti kohta toimeen. Elä nyt hiidessä. Huudahti Dartanian levottomana. Minä pelasin ja menetin. Minun hevoseni. Sinun hevosesi, seitsemän kahdeksaa vastaan, silmällä petti, tunnedan tuon puheenparren. Athos, sinä et ole täydessä älyssäsi, sen vannon. Veikkoseni, eilen, kun kerroin tyhmiä historioitani, olisi minulle pitänyt tuo sanoa, vaan ei tänä päivänä. Minä menetin siis hevosen kaikki ne kamsuineen. Mutta tuohan on kauheata. Maltahan et vielä ole kuullut kaikkea, minä olisin oiva pelaaja, ellen minä olisi niin hellittämätön, mutta minä olen hellittämätön, aivan niin kuin juomisessanikin, minä jatkoin siis. Mutta mitä sinä enää saatoit pelata, kun sinulla ei enää mitään ollut? Kyllä sentään, kyllä sentään, veikkoseni, vielähän meillä oli jäljellä tuo timanttisormus, joka säihkyy sormessasi ja jonka minä eilen huomasin. Tämä timanttisormus huudahti Dartanjan, peittän pikaisesti sormuksen kädellänsä. Ja kun minä olen timanttien tuntija, minulla, kun on itsellänikin niitä ollut muutamia, arvostelin sen tuhanneksi pistoleksi. Minä toivon toki, sanoi vakavasti Dartanian puolikuolleena kauhusta, että et sinä ole maininnut sanaakaan minun timanttisormuksestani. Päin vastoin veikkoseni, ymmärrät hän, että tuo timantti oli meidän ainoa apumme, sillä saatoin minä voittaa takaisin hevosemme valjaineen päivineen ja siihen lisäksi matkarahat. Athos, sinä saat minun vapisemaan. Huudahti Dartanjan. Minä puhuin siis tuosta timantista pelitoverilleni, joka myöskin oli sen huomannut. Mitä saakelia sinä veikkoseni pidät sormessasi tuommoista taivaan tähteä, ja sitten vielä vaadit, ettei sitä huomattaisi? Mahdotonta. Jatka Veikkonen, jatka. Kiiruhti Dartanjan, sillä totta tosiaan, kylmäverisyydelläsi kidutat minut kuoliaaksi. Me jaoimme tuon timantin kymmeneen sadan pistolen suuruiseen osuuteen. Ah! Sinä tahdot piloillasi koetella minua. Sanoi Dartanian, jota viha alkoi tarttua tukkaan niin kuin Minerva Akillöitä Iliadissa. En saakeli vieköön laskekkaan pilaa. Olisinpa tahtonut nähdä sinua minun tilassani. 15 päivään en ollut nähnyt mitään ihmiskasvoja, ja olin tulemaisillani hupsuksi tuosta alinomaisesta seurustelemisesta pelkkien pullojen kanssa. Se ei ole mikään syy mennä pelaamaan minun timanttiani, vastasi Dartanian puristaen nyrkkiänsä suonenvedon tapaisesti. Kuuntelehan toki loppuun kymmenen sadan pistolen suuruista osaa, jokainen kymmenessä heitossa, 13 heitossa menetin minä kaikki, 13 heitossa, luku 13 on minulle aina onneton, sehän oli 13 päivänä heinäkuuta kuin. Tuhannen tulimaista. Huudahti Dartanian nousten pöydästä, tämänpäiväinen historiasi saattaa minut unhottamaan eilisen. Ole kärsivällinen, sanoi Athos, minulla on eräs tuuma. Englantilainen on omituinen mies, minä näin hänen tänä aamuna puhuvan Grimaudin kanssa, ja Grimaud ilmoitti minulle englantilaisen kehoittaneen häntä rupeamaan palvelukseensa. Minä pelasin Grimaudista, tuosta hiljaisesta Grimaudista, kymmenessä osuudessa. No mene nyt jo männikköön. Huudahti D'Artagnan, purskahtain nauramaan vastoin tahtoansa. Grimaudista itsestänsä, ymmärrätkö? ja kymmenellä osuudella Grimaudia, joka ei kokonaisuudessansa maksa puolta tukaattia, voitin minä takaisin timantin. Sanoppa sitten, eikö itsepintaisuus ole avu? Tämä on, todentotta, peräti hullua. Huudahti Dartanian lohduttuneena ja naurusta pidellen kupeitansa. Ymmärräthän, että kun tunsin olevani voittamisen vauhdissa, rupesin taas pelaamaan timantista. Oh, perhana, sanoi D'Artagnan synkistyen uudestaan. Minä voitin takaisin ensin sinun valjaasi, sitten sinun hevosesi, sitten oman hevoseni, ja sitten menetin ne kaikki toistamiseen. Lyhyesti kertoen, minä olen voittanut takaisin sinun valjaasi, ja sitten omani. Ja siinä ollaan nyt. Se oli oivallinen heitto, minä pysähdyinkin siihen. Dartanian hengitti niin paljon keveämmin kuin jos koko ravintola olisi nostettu hänen rintansa päältä. Entäs timantti, jääkö se minulle? Kysyi hän pelonalaisesti. Aivan koskemattomana, veikkoseni, siihen lisäksi sekä sinun että minun kameelini valjaa. Mutta mitäs me teemme valjailla ilman hevositta? Minulla on juuri omat tuumani niistä. Athos, sinä saatat minut vapisemaan. Kuulehan, Dartanjan veikkoseni, sinä et ole pelannut kaukaan aikaan. Minä tiedän sen, sinulla on siis varmaan hyvä onni. Mitä sitten? Mitäkö sitten? Englantilainen toverineen on vielä täällä. Minä huomasin, että hän suuresti ikävöi saada valjaita, sinä taas puolestasi näytät ikävöivän hevostasi. Sinun sijassasi minä pelaisin valjaasi hevosta vastaan mutta jos hän ei tahdo yksiä valjaita. Pelaa molemmat hemmetissä. Minä en ole semmoinen oman kontin katsoja kuin sinä. Tekisitkö sinä niin? Sanoi Dartanian kahdella päällä, niin paljon alkoi adhoksen osoittama luottamus tietämättänsä häneen vaikuttaa. Kunniani kautta yhdessä heitossa. Mutta kun hevoset ovat menetetyt, tahtoisin minä kaikin mokomin säilyttää toki valjaat. Pelaa sitten timantistasi. Oh, se on vallan toinen asia, en koskaan, en milloinkaan. Saakeli, sanoi Athos, minä ehdottaisin siis, että pelaisit Blanchetista, vaan kun semmoista on jo pelattu, ehkäpä englantilainen enää tahtoisi. Athos Veikkoseni, sanoi Dartanian, minusta on parasta, etten pelaa mitään. Se on vahinko, sanoi Athos kylmästi, englantilainen on täynnä pistoleja. Koeta nyt hiidessä edes yksi heitto, yksi heitto on pian tehty. Vaan jos menetän. Sinä voitat. Vaan entä jos menetän. No niin, silloin annat valjaasi. Menkööt yhdessä heitossa, sanoi D'Artagnan. Athos meni hakemaan englantilaista käsiin ja löysikin hänet tallissa, jossa hän katseli valjaita halukkailla silmin. Tilaisuus oli hyvä. Hän teki ehdotuksensa, kahdet valjaat yhtä hevosta tai sataa pistoleja vastaan, kumpaista hyvänsä. Englantilainen laski lukua kiiruusti, kahdet valjaat maksoivat 300 pistoleja yhteensä, hän suostui ehdotukseen. Dartanian heitti vapisten kuutiot ja sai luvun kolme, hänen kalpeutensa säikähdytti athosta, joka siihen sanoi vaan. Huono heitto, veikkoseni, hevoset ovat teidän, herra, täysine valjaineen. Englantilainen riemu itsevana ei edes huolinut puistella kuutioita, vaan heitti ne pöydälle katsomatta sinne päinkään, niin varma oli hän voitostaan, D'Artagnan oli kääntynyt poispäin kätkeäksensä mielipahaansa. Kas niin, kas niin, sanoi Athos levollisena, tuo heitto on sangen harvinainen, minä en ole nähnyt sitä kuin neljä kertaa elämässäni, kaksi ykköstä. Englantilainen katsoi hämmästyneenä, Dartanian kääntyi myös pöytään päin mielihyvillään. Niin jatkoi Athos neljä kertaa vaan, kerran herra de Krekun luona, toisen kerran minun luonani maalla, linnassani, silloin kuin minulla oli linna kolmannen kerran herra de Trevillen luona, jossa se hämmästytti meitä kaikkia, ja vihdoin neljännen kerran kapakassa, jolloin se sattui minulle ja menetin sillä sata louistoria ja yhden illallisen. Siis ottaa herra takaisin hevosensa, sanoi englantilainen. Tietysti, sanoi Dartanjan. Se jätetään teidän palvelijoolenne, herra. Malttakaa silmänräpäys, sanoi Athos, teidän luvallanne, herra, pyydän saada virkkaa muutaman sanan ystävälleni. Virkkakaa vaan! Athos veti D'Artagnanin vähän syrjälle. No mitä nyt? sanoi Dartanian, mitä vielä tahdot, kiusaaja, tahdot kai minua vielä pelaamaan, eikö niin? En tahdon vaan sinua vähän miettimään. Mitä? Sinä aiot ottaa hevosen, eikö niin? Epäilemättä. Kullusti teet, minä ottaisin ennemmin sata pistolea, tiedät hän pelanneesi valjaat hevosta, tai sataa pistolea vastaan, oman valintasi mukaan. Kyllä. Minä ottaisin nuo sata pistoleja. No niin, mutta minä otan hevosen. Kullusti teet sen sanon vieläkin, mitä me kaksi teemme yhdellä hevosella. Minä en voi istua takanasi lautasella, näyttäisimmehän kovin halunkurisilta, etkä sinä voi masentaa minua niin kovasti, että ratsastaisit rinnallani pulskalla sotaorhillasi. Minä ottasin hetkeäkään arvelematta nuo sata pistoleja, me näet tarvitsemme rahaa Pariisiin palataksemme. Minä pysyn kiinni hevosessa, Athos. Ja hullusti teet, ystäväni, hevonen horjahtaa syrjään, hevonen nuijahtaa, niukauttaa jalkansa, hän syö ruuhesta, josta ennen on syönyt kapinen hevonen, siinä on sitten hevonen, tai paremmin sanoen, sata pistoleja mennyttä kalua, haltijan täytyy elättää hevosensa, kun sitä vastoin sata pistoleja elättävät haltiansa. Mutta kuinkas me palaamme sitten? Lake jäimme hevosilla, hemmetissä. Kyllähän meidät olennostamme aina toki tunnetaan herrasmiehiksi. Kaunis näky todella, kun me istumme hevoskäpykkäin selässä samalla kuin Aramis ja Porthos upeilevat komeilla orhillansa. Aramis! Porthos! huudahti Athos ja herahti nauramaan. Mitä? kysyi D'Artagnan, joka ei ensinkään tajunnut ystävänsä iloisuutta. Hyvä, hyvä, jatkakaamme, sanoi Athos. Mitä ajattelet siis? että sinun on ottaminen nuo sata pistolea, dartanjan sadalla pistolella me juhlailemme tämän kuun loppuun, me olemme kärsineet rasitusta ja vaivoja, näethän, ja hyvä on levätä hieman. Levätä! Oh, ei Veikkonen, niin pian kuin tulen Pariisiin, rupean etsimään rouva Bonasiuks parkaa. No niin, luuletko, että sinulla siinä toimessa on niin suurta hyötyä hevosesta kuin hyvistä louistoreista? — Ota sinä vaan nuo sata pistolea, ystäväni, ota vaan nuo sata pistolea. D'Artagnan ei tarvinnut muuta kuin yhden syyn antaaksensa myöten. Tuo mainittu oli hänestä oivallinen. Sitä paitsi pelkäsi hän kauemmin vastustellessaan näyttävänsä athoksen silmissä itsekkäältä, hän antoi siis mukaan ja valitsi nuo sata pistolea, jotka englantilainen luki pöytään heti paikalla. Sitten ruvettiin tuumimaan vaan lähtöä. Isännän kanssa solmittu rauha maksoi, paitsi Athoksen vanhaa hevosta, kuusi pistolea, D'Artagnan ja Athos ottivat Blanchetin ja Grimaudin hevoset, ja nuo molemmat palvelijat lähtivät jalkapatikassa, kantain satuloita päänsä päällä. Vaikka ystävysten ratsastus kävi nyt huononpuolisesti, jätättivät he pian lakeijansa ja tulivat krevekoeuriin. Jo kaukaa huomasivat he Aramiksen alakuloisena istuvan ikkunassa kyynöspäänsä varassa ja katselevan kuinka pöly kohosi kaukana tiellä. Hohoi, Aramis! Mitä pirua sinä siinä teet? Huusivat ystävykset yhteen ääneen. Ah, sinähän se olet, D'Artagnan, sinähän se olet, Athos, vastasi nuori mies, minä ajattelin tässä, kuinka pian maailman hyvyys hupenee, ja minun englantilainen hevoseni, joka karkasi ja hävisi tuonne pölypilven keskelle, oli minulle elävä kuva maallisten tavarain katovaisuudesta. Itse elämänkin voi sulkea näihin kolmeen sanaan, erat, est, fuit. Mitä tämä oikeastaan tietää? Kysyi Dartanian, joka alkoi aavistaa asian oikeaa laitaa. Se tietää, että minä vastikään tein tyhmän kaupan 60 louistoria hevosesta, joka voi päästä korkeintaan viisi lieuta päivässä semmosella juoksulla, johon se kykenee. Dartanian ja Athos rähähtivät nauramaan. Dartanian veikkoseni, sanoi Aramis, elä suutu minuun, minä pyydän, hädällä ei ole lakia, sitä paitsi olen jo saanut rangaistukseni, sillä hevoshuijari petti minua vähintään viidelläkymmenellä louistorilla. Ah, tepä olette säästelijäitä. Kuljette lakejanne hevosilla ja annatte taluttaa koruhevosianne hiljalleen ja pieniä taipaleita päivässä. Samassa pysähtyivät eräät vankkurit, jotka hetkistä ennen olivat näkyneet amiensista päin tulevalla tiellä, ja vaunuista nähtiin laskeutuvan Grimaudin ja Blanchetin satulat pään päällä. Vankkurit olivat tyhjiltään palaamassa Pariisiin ja nuo molemmat lakejat olivat kuljetusmaksuksi pitkin matkaa kostutelleet ajomiehen kurkkua. "Mitä tuo on?" kysyi Aramis nähdessään heidät. "Ei muuta kuin satulat. Ymmärrätkös nyt?" sanoi Athos. "Ystäväni, juuri niin kuin minunkin. Minä näet pidätin myös valjaat vaistomaisesti." — Hohoi, Batsin, vie minun satulani tuonne toisten luokse. — Ja minnekkä sinun kirkkoherrasi joutuivat? kysyi D'Artagnan. — Veikkoseni, minä pyysin heidät päivälliselle seuraavaksi päiväksi, sanoi Aramis, täällä on, ohimennen mainiten, erittäin hyviä viinejä, minä juotin ukot aika liehkaan, ja silloin kirkkoherra kiesi minua heittämästä sotilaskauhtanaani, ja Jesuitti pyysi minun tekemään hänestäkin muskettisoturin. Ilman teesiä, huusi D'Artagnan, ilman teesiä. Minä pyydän jättämään pois teesit. Siitä saakka jatkoi Aramis, elän minä Sangen miellyttävää elämää. Olen alkanut sepittää runoelmaa yksitavuisista säkeistä, se on Sangen vaikeata, mutta kaikkien asioiden ansio on juuri niiden vaikeus. Aine on mainio, minä luen teille ensimmäisen laulun, siinä on 400 versyä ja kestää yhden minuutin. Aramis Veikkoseni, sanoi Dartanjan, joka inhosi melkein yhtä paljon runoja kuin latinaakin, lisää vaikeuden ansioon vielä lyhyys, niin saat olla varma, että runollasi on ainakin kaksi ansiota. Sitä paitsi, jatkoi Aramis, huokuu siitä puhdas tunne, saattepa nähdä. No niin, mutta ystäväni, me palaamme siis Pariisiin. Mainiota, minä olen valmis lähtemään, saamme siis kohta nähdä kelpo Porthoksenkin, sitä parempi ettekö luule minun ikävöineen tuota suurta hupakkoa? Hän ei vaan olisi myynytkään hevostansa, vaikka siitä olisi tarjottu kuningaskuntaa. Tahtoisinpa nähdä jo häntä komean hevosensa satulassa. Hän näyttää suurmokulilta, siitä olen varma. Pysähdyttiin puoleksi tunniksi, että hevoset saisivat puhaltaa, Aramis suoritti tilinsä ravintolaan, sijoitti Batsinin vankkureihin toveriensa seuraan, ja nyt lähdettiin Porthosta perustelemaan. Hänet tavattiin jaloillaan vähemmin kalpeana kuin D'Artagnanin ensikäynnillä ja istuvana pöydän ääressä jossa, vaikka hän oli yksinään, oli päivällinen neljälle hengelle, päivällisravintona oli taidokkaasti valmistettua lihapaistia, valituita viinejä ja erinomaisia hedelmiä. Oh, hiisi! Sanoi hän nousten seisovilleen, tulettepa hyvään aikaan, veikkoset, minä juuri aloitin lientä, ja te tulette nyt syömään päivällistä kanssani. Oho! Sanoi Dartanian, ei suinkaan mouskueton liene mahtanut pyydystää lassollansa tuommoisia pulloja. Entäs tuota juottovasikkaa ja häränpaistia? Minä vahvistan voimiani, sanoi Porthos, ei mikään heikonna ihmistä niin kuin nuo saakelin niukahdukset, onko sinulla ollut koskaan niukahdusta, Athos? Ei koskaan, muistan vaan kerran eräässä ottelussa Feroon kadulla saaneeni miekampiston, joka pariksi kolmeksi viikoksi teki minuun juuri samanlaisen vaikutuksen. Mutta tämä päivällinen ei kaiketi liene ajottu yksin sinua varten, Porthos Veikkoseni, sanoi Alamis. Ei, sanoi Porthos, odotin naapuristosta muutamia herroja, jotka juuri lähettivät sanan, etteivät he tulekaan, istukaa te heidän sijallensa, en minä menetä vaihtokaupassa. Hohoi! Mouskuet istumia ja toinen mokoma lisää pulloja. Tiedättekö, mitä tässä syödään? Kysyi Athos kymmenen minuutin kuluttua. No hiidessä. Vastasi D'Artagnan juottovasikkaa ja ja lampaanpaistia jatkoi Porthos. Ja lintupaistia virkkoi Aramis. Erhetystä. Te syötte hyvät herrat, sanoi Athos painavasti, te syötte hevosta. Elä hemmetissä, sanoi Dartanian. Hevosta. Huudahti Aramis irvistellen. Porthos ei virkkanut mitään. Niin hevosta se on, eikös niin, porthos, emmekö syö hevosta? Ehkäpä satulaa myös. Ei, hyvät herrat, kyllä satula on jäljellä, sanoi porthos. No totta tosiaan, nyt olemme yhtä hyviä kaikki, sanoi Aramis, voisitpa luulla, että olemme ennakolta suostuneet. Mitäs minun oli tekeminen, sanoi porthos, hevonen herätti kateutta kaikissa, jotka kävivät luonani, enkä minä tahtonut heitä loukata. No ja sinun herttuattaresi on yhä vielä vaan kylpemässä, vai kuinka? Kysyi D'Artagnan. Yhä vielä, vastasi Porthos. No niin, asia on semmoinen, että paikkakunnan maaherra, juuri yksi niitä herroja, joita odotin tänään päivällisille, näytti niin kovin haluavan hevostani, että minä lahjoitin sen hänelle. Lahjoitit hänelle. Huudahti D'Artagnan. Niin, luoja nähköön. Lahjoitin, se on sanani, vakuutti Porthos, sillä hevonen maksoi varsinkin 150 louistoria ja tuo kitupiikki ei tahtonut minulle maksaa enempää kuin 80. Ilmanko satulaa? kysyi Aramis. Niin, ilman satulaa. Te huomaatte hyvät herrat, sanoi Athos, että Porthos on tehnyt parhaimmat asiat meistä kaikista. Syntyi aika naurun rähinä, joka saattoi Porthosparan aivan pyörälle, mutta hänelle selitettiin kohta syy siihen, ja Porthos tapansa mukaan yhtyi siihen suuriäänisesti. Niin, että me olemme kaikki hyvissä rahoissa, sanoi D'Artagnan. En minä ainakaan, sanoi Athos, minusta oli Aramiksen espanjalainen viini niin hyvää, että minä panetin lakejaimme vankkureihin 60 pulloa, ja se vei kukkaroni jotenkin kuiviin ja minä, sanoi Aramis, aatelkaas, lahjoitin rahani viimeiseen ropoon saakka Monttidierin kirkolle ja amiensin jesuitoille. Ja minä taas, sanoi Porthos, luuletteko ettei niukahdukseni mitään maksanut puhumattakaan Mouskuetonin haavasta, jonka vuoksi minun täytyi käyttää täällä kahdesti päivässä haavalääkäriä, joka maksatti minulle käyntinsä kaksinkertaisesti, hän kun muka, heittiö, on ottanut luodin semmoiseen paikkaan ruumistansa, jota tavallisesti näytetään vaan apteekkareille, minä olenkin kieltänyt häntä antamasta tästä edes haavoittaa itseänsä. Vai niin, vai niin, sanoi Athos hymyillen salavihkaa D'Artagnanille ja Aramikselle, — Kyllä näen, että olet menetellyt ylevästi tuota poikaparkaa kohtaan, se on kelpo isännän mukaista. — Lyhyesti, jatkoi Porthos, suoritettuani kaikki maksuni, jää minulle joku kolmekymmentä ekuta. — Ja minulle kymmenkunta pistolea, sanoi Aramis. — No niin, no niin, sanoi Athos, näyttää siltä kuin me olisimme tässä joukossa kroisoksia. — Kuinka paljon sinulla on jäljellä sadasta pistolestasi, D'Artagnan? — Minun sadasta pistolestani. Ensinkin annoin sinulle viisikymmentä. — Luuletko niin? — Tottahan hiidessä. — Aa, se on totta, nyt muistan. Sitten annoin ravintolan isännälle kuusi. — Mikä elukka tuo isäntä? Miksi annoit hänelle kuusi pistolea? Itsehän käskit ne minun antamaan. Aivan oikein minä olen liian hyvä, lyhyesti, kuinka paljon on jäljellä. 25 pistolea, sanoi D'Artagnan. Ja minulla, sanoi Athos, vetäen vähän pientä rahaa taskustaan, minulla. Ei ole mitään. Ei kunniani kautta, tai ainakin niin vähä, ettei sitä kannata ottaa lukuun. No niin, lasketaanpa, kuinka paljon meillä on yhteensä. Porthos, 30 ekuta. Aramis. 10 pistolea. Ja sinulla, Dartanjan 25. Ja kaikki se yhteensä. Kysyi Athos. 475 livreä, sanoi Dartanjan, joka laski kuni Archimedes. Pariisiin tultuamme on meillä vielä 400, sanoi Porthos, ja satulat lisäksi mutta syökäämme nyt päivällistä, muutoin se jäähtyy. Neljä ystävystä rauhoittuneena tulevaisuuden suhteen söivät nyt vankan päivällisen, jonka jäännökset annettiin Mauskuettonille, Batsinille, Planchetille ja Grimaudille. Pariisiin tultua tapasi D'Artagnan pöydällänsä kirjeen herra de Trevilleltä, joka ilmoitti hänelle, että kuningas hänen pyynnöstään oli suonut hänelle luvan päästä muskettisoturiksi. Koska tämä oli kaikki mitä D'Artagnan oli maailmassa halunnut, lukuun ottamatta tietysti rouva Bonasieuksin löytämistä, hyökkäsi hän ilon vimmassa tovereittensa luokse, joista hän puoli tuntia ennen oli eronnut ja jotka hän tapasi Sangen alakuloisina ja miettiväisinä. He olivat kokoontuneet neuvotteluun adhoksen luokse, mikä aina oli sen merkki, että oli tärkeitä asioita tuumittavana. Herra de Treville oli juuri ilmoittanut heille, että koska hänen majesteettinsa oli päättänyt aloittaa sodan ensimmäisenä päivänä toukokuuta, heidän tulisi tuota pikaa laittaa kuntoon sotavaruksensa. Neljä filosofia katseli toinen toistansa aivan ällistyneinä. Herra de Treville ei laskenut leikkiä, kun sotilaskuri oli kysymyksessä. Ja kuinka paljon tarvitsette sotavaruksiinne, kysyi Dartanian. Oh, se ei maksa vaivaa puhua, me teimme juuri suunnitelman spartalaisella kitsaudella ja havaitsimme tarvitsevamme jokainen 1500 livreä. Neljä kertaa 1500 tekee yhteensä 6000 livreä, sanoi Athos. Minun arvellakseni, sanoi D'Artagnan, tuhat livreä kutakin kohden riittäisi, tosin minä en puhu spartalaisittain vaan prokuraattorittain. Sana prokuraattori herätti Porthoksen. — Malttakaas, minun johtuu mieleeni eräs keino, sanoi hän. — Siinä on jo jotakin, minulla ei ole keinon vilahdustakaan, sanoi kylmästi Athos, mutta D'Artagnan, hyvät herrat, on tullut vallan hupsuksi siitä ilosta, että vastaisuudessa saa kuulua meidän joukkoomme. — Tuhat livreä. — Minun täytyy tunnustaa, että minä puolestani jo yksin tarvitsen kaksi tuhatta. Neljä kertaa kaksi on kahdeksan, sanoi Aramis, me tarvitsemme siis kahdeksan tuhatta livreä sotavaruksiamme varten, joita meillä jo on satulat. Ja siihen lisäksi, sanoi Athos, odotettuaan siksi kunnes D'Artagnan, joka meni kiittämään herra de Trevilleä, oli sulkenut oven jälkeensä, siihen lisäksi meillä on tuo kaunis timantti, joka loistelee ystävämme sormessa. D'Artagnan on, saakeli soikoon, liian hyvä toveri jättääksensä veikkojansa pulaan, koska hänellä on sakarisormessa kuninkaan muistoraha.